Joo, kiitos. Tämä on se, mitä mä oon tehnyt keskimäärin. Mä oon noin 110 000 tilastoa tai tutkimusta käynyt työuran aikana läpi tuolla tahdilla laskettuna, ja noin gramma viisautta on tarttunut jokaisesta tutkimuksesta. Kun mä puhun suomalaisuudesta ja minkälaisia suomalaiset on tilastojen varassa, niin mä otin kuitenkin tämmöisen niin kuin pikahiilihydraattikurssin tässä vielä. Mä kävin läpi tilastokeskuksen, OECD:n, Eurostatin ja EU-komission jokseenkin kaikki tilastot Suomesta. Sen lisäksi Suomen suurimman tutkimusyrityksen TNS-kallupin Virpi Öström toimitti mulle paitsi TNS-laajan tutkimusaineiston, myös häiritsi sinnikkäästi Lontoon toimistoon, jolloin sieltä sitten tuli vielä oma perspektiivinsä siihen, mitä tämä on. Mä en voi syyttää aineiston määrää ja hidasta ja lyhyttä valmistautumista esityksestä, mutta että mun analyysi Suomesta, niin mä koitan mennä tämän sipulin silleen, että mennään vähäpätöisestä tärkeeseen. Ja jos mä aloitan eka tuosta kuluttamisesta, josta nyt sitten tuommoinen arkileipä suurimmaksi osaksi tulee, niin on aika hölmöä mystifioida sitä hirveän pitkälle. Eli tämä kulutustilasto ja katsoen suomalaiset on aika keskivertoinen ja hyvätuloinen kansa. Toki, onko mä liian kaukana jostain? Suomalaiset vois satsata vaatetukseen vähän enemmän, syödä vähän terveellisemmin, mutta että joo, me juodaan paljon kahvia ja me syödään paljon jäätelöä ja niin edelleen. Mutta että jos nyt tätä asiaa ajattelee, niin täältä ei löydy mitään sellaista, niin kuin, mitä mä nyt ihan ehdottomasti haluaisin välttämättä muuttaa, vaikka mä sitä muuttamista koko ajan työkseni teenkin. Mutta siis se, että kun puhutaan aina siitä suomalaiset, joka kysyy elefantilta, että miltä se näyttää, niin mä sanoisin näin, että yleensäkin on näin, että ihmisillä ja kansoilla on taipumusta korostaa niin kuin omaa erilaisuutta ja ainutlaatuisuuttaan. Saksalaisten kanssa saa erinomaisen keskustelun, kun väittää, että joku muu kansa olisi kateellisempi kuin saksalaiset. Tai sitten jos me katsotaan vaikka tuota viinanjuontia, mennään sinne syntipuolelle nyt jo. Niin tässä on brittiläisen Astmen komin käsitys siitä, että mitkä on kovimpia ryyppäämään. Silleen niin kuin sikaryyppäämään. Eli kysymys ei ole pelkästään puhtaasti niin OECD:n statistiikasta alkoholista, myös alkoholiongelmia, kansallisia juomatapoja ja näin edelleen, jossa yllätys, yllätys, englantilaisten mielestä Irlanti ja Iso-Britannia on maailman kolmen kovimman juojamaan joukko, Suomi on kakkonen. Tämä on kuitenkin täysin ansiotonta arvon nousua, koska jos me katsotaan WHO-tilastoja, niin Itä-Eurooppa miehittää kyllä komeasti kärkisijan. Todettakoon, että listan neljänneksi pääsee sellainen maa, jossa miesten keskimääräinen eliniän odote on 60 vuotta alkoholin takia. Eli jos me katsotaan Suomea, joka on siellä 23, tai Irlanti ja Englanti, jotka ei mahdu 10 joukkoon tässä, niin sen väittäminen, että rankimmat juomatavat löytyy Englannista tai Irlannista, on aikamoista liioittelua ja kotiinpäin vetämistä. Mä rajasin tämän maapallon vähän pienemmäksi, koska me kuitenkin ollaan selvästi eurooppalainen maa. Ja oikeastaan, niin jos mä katson näitä kaikkia tilastoja yhtä aikaa, niin me ollaan idän ja lännen välissä hieman lännempänä kuin maantieteellisesti. Me ollaan oikeastaan niin kuin Pohjois-Ruotsi, ja sitähän me ollaan 700 vuotta harjoiteltu jossain vaiheessa. Tämä idän ja lännen välissä oleminen, niin tämä itsemurhajuttu niin esimerkiksi, niin tässäkin kärkisijat menevät tuonne itäänpäin tai hyvinkin kauas itäänpäin. Ja nyt sitten kun mä sanon tämän Pohjois-Ruotsin, niin todettakoon, että valoisa ruotsalainen mielenlaatu sijoittaa heidät siellä 16 tässä tilastossa, eli aika korkealle, jos nyt maailman maita ajatellaan. No sitten semmoisia synkimpiä ja surkeimpia tilastoja, niin on väkivaltaan liittyvät tilastot. Jos katsotaan naisiin kohdistuvia henkirikoksia, niin Suomessa tehdään niitä 2 kertaa enemmän kuin Länsi-Euroopassa yleensä. Mutta sitten surkeita esimerkiksi Venäjällä tehdään 6 kertaa enemmän kuin Suomessa tämä väkivalta. Ja sitten siinä on sekin karmea puoli tietysti myös, että naisiin kohdistuva väkivalta tarkoittaa sitä, että näissä maissa miehiin kohdistuva väkivalta on myös kovaa. Mutta ei me aina olla itäänpäin niin vähäkään, että jostain syystä tämä korkein pornon kulutus dollareja per capita vuodessa, niin tätä ei ole siterattu ollenkaan niin ahkerasti kuin PISA-tutkimusta.
Todettakoon, että tämä niin mua epäilytti, niin mä kävin Korean Timesin, joka on niin siis sikäläinen laadukkain englanninkielinen sanomalehti, niin sivuilla, jota ulkomaan seuraa, niin katsomassa, tarkastamassa tämän asian, niin löysin sen artikkelin, niin eiköhän tullut viereen heti ihan itseä oleva mainoskin, että se ei meillä sentään. Tämä on sitten semmoinen aika kepeä, vaikka sen takana on BBC, eli maailman syntisimpiä maita, kun on listattu, niin otettiin iso määrä tilastoja ja otettiin 7 kuolemansyntiä, ahneus, himo, kateus, laiskuus, mässäily, viha, ylpeys. Ja laitettiin, näistä annettiin sit pisteitä eri maille, 35 maata mukana, ja Suomi on ihan kivasti 4. syntisin maa kuolemansyntien mukaan maailmassa. Todettakoon kuitenkin se, että korkea listasijoitus ei tässä ole ihan kamala, koska yleisesti ottaen lähes kaikissa tutkimuksissa australialaiset ja kanadalaiset on ne ihmiset maailmassa, joita pidetään kaikki mukavimpina. Ja sitten tietysti tilastojen suhteellisuus, niin kuolemansynnissä Sveitsi ei saanut yhtään pistettä yhdessäkään hommassa, mutta että tietysti jos tuohon ahneuteen olisi vaikka pankkijärjestelmä ottanut yhdessä muuttujaksi mukaan, niin kyllä me oltaisiin saatu se jumbo sieltä ylös rajattua. Joo, suomalaisuuden ihannekuva. Tämmöisiä asioita yleensä ihmiset liittää kaikkeen sellaisia, joita pidetään ihanteellisessa ja kivassa mielessä suomalaisuutena. Pyydän nyt kuitenkin huomauttaa, että suhteessa ne urheilulajit, joissa Suomi menestyy kansainvälisesti parhaiten, on nykyään Formula 1 ja pokeri. Mutta siis sitten toinen asia on tämä, että näitä tilastolla niinku tavallaan tämmöinen maaotteluhenkisyys on ihan hauskaa ja kivaa, mutta että ei se nyt ehkä ole se juttu, jossa niitä kannattaa ehkä ihan eniten käyttää kuitenkaan. Mä menen tässä politiikassa tulee joka päivä suosittua tilastourheilua, erilaisia mielipidemittauksia julkaistaan koko aika, mutta tämä, mikä mua pyydettiin kovasti presidentinvaaleista jotain sanomaan, mutta mä sitten menin taaksepäin. Eli tässä nyt on ollut just tällä viikolla niin paljon puhetta, että mikä tässä on syy ja seuraus, että miten perussuomalaiset on vaikuttanut ihmisten ajatuksiin. Ja jos perussuomalaisten arvoasioita, miten sitä on tulkittu, niin siellä on 3 asiaa, joista tämä on kolmanneksi tärkein. Eli ylipäätään koetaan, että perinteiset tavat ja uskomukset on rappiolla ja kohtataan sitä voi herra paratkoon lampaiden kanssa presidentinlinnassa. Mutta jos me katsotaan nyt tätä ekaa asiaa, niin itse asiassa kun katsoo vaalikevättä ja sitä vuotta ennen, jolloin perussuomalaisten kannatus oli vielä olennaisesti pienempää mielipidemittauksessa, niin itse asiassa tämä perinteisten tapojen ja uskomusten arvo ei ainakaan perussuomalaisten voimin ole millään lailla mennyt ylöspäin, vaan pikemminkin alaspäin. No sitten tämä EU-juttu, niin siitä huolimatta, että tässä nyt ei ole EUlla hirveän lujaa pyyhkinyt viime aikoina. Jos me katsotaan tätä, että kuinka paljon niitä, jotka katsoo, että EU-jäsenyys on Suomelle eduksi, niin näitä on hivenen enemmän ollut vaalikevänä kuin vuotta aikaisemmin. Eli ei perussuomalaiset ole meistä nyt niin hirveän EU-kriittisempiä saanut kuin mitä nyt aikaisemminkaan ollaan oltu. Ja sitten mennään siihen varsinaiseen asiaan, eli suhtaudun maahanmuuttajiin myönteisesti. Niin maahanmuuttajien suhtautumisen myönteisyys on vähän korkeampi. Mutta nyt tässä kohtaa mä pysähdyn siihen, että kun me katsotaan tilastoja, niin me katsotaan, että jos joku luku on noin 50%, niin se on suunnilleen ok, että on vähän yhtä paljon niitä molempia. Suhtaudun naisiin myönteisesti, täysin tai jokseenkin samaa mieltä, 45%. Suhtaudun ruskeahiuksisiin ihmisiin myönteisesti, täysin tai jokseenkin samaa mieltä, 45%. Siis se, että mä suhtaudun joihinkin ihmisiin myönteisesti, että mä oon sen kanssa jokseenkin samaa mieltä, musta on aika hirveä lataus. Ja tämän riman yli menee 45%. Eli siis ei perussuomalaiset ole tehneet tästä kansasta erityisen rasistista, vaan ne asenteet on siellä ikävä kyllä olleet aika törkeällä tasolla. Mä itse menen sen 110 000 tilaston ohi hirveän monesti liian nopeasti, enkä pysähdy oikeasti miettimään. Mä katson vaan, että tässä on vertailu, mä katson vaan, että nyt miten tämä on kehittynyt ja miten tämä on muuttunut. Mutta joskus kannattaa joidenkin lukujen kohdalla pysähtyä ja miettiä, että mitä se hittoa tämä oikeasti tarkoittaa. No,
kaikki eniten me saadaan kuitenkin taloudellisia tilastoja, että jos poliittisia tilastoja tulee yksi päivässä, niin näitä nyt tulee pikkasen enemmänkin. Ja tässä nyt on tietysti monenlaista ajattelua ja normaalisti mä oon hyvinkin yrittäjähenkinen ihminen, jolla on niin kuin tulevaisuuden usko on mun tärkein kauppatavara, mutta se, että nyt tässä kohtaa mä huomautan, että nämä kaikki mun esittämät tilastot liittyvät toisiinsa kovinkin paljon. Suomi nimittäin oli kuolemansynneissä maailman rankingissa numero 4, paitsi pornon takia, niin erittäin pitkälti sen vuoksi, että me ollaan laiskuudessa ihan kärkisijalla. Eli me tehdään lyhyitä työpäiviä, pidetään pitkiä lomia ja jäädään varhain eläkkeelle, viihdytään työssä ihan hemmetin huonosti. Et siis esimerkiksi, niin kun, sit puhutaan tästä lakisääteisestä eläkeiästä, niin Islannissa tehdään töitä 4 vuotta pitempään kuin lakisääteinen eläkeikä on, tai Ruotsissa juuri niin pitkään kuin se on. Meillä mennään alle ja sitten me perustetaan yrityksiä aika vähän. Mä oon nyt koittanut jäljittää, että mistä se on syy, ja mä oon löytänyt 3 asiaa. Eka on se, että me ollaan aika tyytyväisiä tähän elintasoon. Eli tässä nyt on kaikki suomalaiset, ja jos ajattelee normaali keskustelua, niin tämä luku on kuitenkin sitten aika pysäyttävä. Mutta siis tämähän voisi olla ihan hyvä juttu. Onni on sitä, että on tyytyväinen siihen, mitä on, ja eikä välttämättä sitä, että haluaa aina vaan koko ajan enempää kaikkea materiaalista. Mutta sen takia, että nämä on hyvä tuplaratsata, nämä mun pöperöt väitteet. Tällä nyt ei ole sitten enää tekemistä sen, että kuinka paljon materiaalista hyvää haluaa kahmia. Velvollisuuksien hoitaminen on tärkeämpää kuin oma mukavuus. Taas tämä 50%, joka nyt ei kuulosta mitenkään hätkähdyttävältä eikä hirveältä, mutta että jos vaan 51% ihmisistä on sitä mieltä, edes jokseenkin sitä mieltä, että velvollisuuksien hoitaminen on tärkeämpää kuin oma mukavuus, niin sitä voi miettiä, että mitä sitä nyt oikein tarkoittaa. En mä ainakaan tuule, että jee. En tykkää. Mutta sitten tullaan niinku oikein tähän niinku perimmäiseen ongelmaan, ja nyt lähdetään työpaikan kautta tätä asiaa purkamaan, ennen kuin mennään sit varsinaiseen kauhulukuun lopuksi. Eli työskentelen mieluummin ryhmässä kuin yksin. Edes jokseenkin samaa mieltä 29% suomalaisista. On meillä helvetin ikäviä työkavereita. Jos nyt sitten näitä kaikenlaisia myyttejä tässä onkin, jotka ei me nyt olla niinku maailman kovimpia ryyppäämään niin päin pois, sitäkin kyllä saisi vähentää toki, tavallaan tämä sosiaalinen kyvyttömyys on kyllä aika rajua. Mä voin sanoa, että niiden 110 000 tilaston joukossa on aika paljon selvityksiä siitä, mitä esimerkiksi niin suomalaisten vientiyritysten asiakkaat ajattelee suomalaisista myyjistä ja yhdyshenkilöistä, ja siellä tavataan ihmetellä, että kuinka paljon ne pitää niin paljon keskenään vaan palaveria, mutta meidän kanssa ne ei halua jutella ollenkaan. Tämä on huono asia, mutta tietysti niin kuin ihan niin kuin työ kuin työ, niin toi on aika ikävä ajatus. Musta työkaverit on niin kuin parasta, mitä on. No sitten tämä niin kuin murha tulee tässä, eli keskittynyt ajankäyttö. Tilastokeskuksen mukaan tehdään valtava tutkimus tietyin välein, ja Suomessa käyttää vähintään 3 varttia telkkariin keskittyneesti, 3 varttia tietokoneeseen keskittyneesti, 3 varttia harrasteisiin keskittyneesti joka päivä. Semmoista oheistekemistä on, mutta tämä on niinku se, mihin keskitytään paljon. Ja se, että me ollaan perheenjäseniä, äitiä, isejä, siskoja, veljiä ja lapsia. No lapset tässä on vähemmällä tässä tutkimuksessa, mutta että muut kyllä, niin me ollaan 6 minuuttia päivässä. Me käytetään aikaa siihen, että me kuunnellaan, mitä sanottavaa näillä meidän perheenjäsenillä on aikaa keskittyneesti 6 minuuttia. Kaikki muu on sitä joo-joota ja samaan aikaan lehden lukemista, television katselua, mitä hyvänsä muuta. Jos mä sitten niin kuin, se iso ajatus, jota mä haluaisin jakaa, niin mä nyt on tämmöinen yksinkertainen tilastoihminen, joka tässä on esittänyt vain suoria jakaumia, eikä ristiintarkasteluja, syy-seuraussuhteita ja ryvästyksiä nyt ollenkaan ja niin edelleen. Niin
Joo, musta olisi erittäin kiva, että maahanmuuttajia tuupittaisi oikein paljon vähemmän ja ruvettaisiin oikeasti miettimään, että mitä se tarkoittaa, jos sanoo, että suhtautuu ihmisiin myönteisesti, että edes jokseenkin samaa mieltä ei täyty. Miettiä sitä, että jos vaikka jostain leiriltä on lähtenyt joku lapsi ja tullut tänne, ja sen koko muu perhe on jäänyt sinne. Että mitä se tarkoittaa, että me ei haluta yhdistää sitä perhettä. Miettiä, mitä se itse tarkoittaisi ja tuntuisi siitä lapsesta tai siitä muusta perheestä. Sitten siellä työpaikalla niitä työkavereita voisi vähän arvostaa. Niistä voisi vähän tykätäkin. Se voisi olla kivempaa. Ja voisi kokeilla, että miltä tuntuisi tavallaan se, että niinku sieltä omasta poterosta hyppäisi vähän pois ja ajattelisi muuta asiaa. Mutta sitten tämä vielä viimeinen, ja tämä, josta tämä jotenkin tämä kulttuurin heikot puolet alkaa mun mielestä tässä esillä koko ajan. Eli kannattaa välillä kuunnella, mitä sillä puolisolla ja lapsella on sanomista. Se alkaa kuuntelusta se keskustelu. Kiitos.